No niin, mikä sun skenaario tällä hetkellä? Kene on perusseista. Se on helvetin hyvä silloin aina. Nythän me ollaan tässä pikkuhiljaa liikenteeseen. Aamupala vedettiin hotelli, joka osoittautui aivan saatanan hyväksi. Me lähdetään nyt liikaa niipään. Poika ajaa vähän 15. Ai vittu, kun tuntuu niin, ikävältä. Joo, se on toi viikseen veto aina viikseen. Vähän sellaista. No, aamusta kun vetää viikseen, niin se voi tehdä joskus vähän niin. Tekee vähän kipeä, se on joku kirveltää tavallaan. Ajataan toinen puoli vaan tänään. Huomenna vedetään toinen. Toinen puoli. Joo, ei sitä kannata kerran liikaa alkaa. Tässä lähdetään. Hyvä. Cheers. Kyllä tämä haisee vähän kuin olisi jossain, tiedätkö, tuollaisessa aikoinaan minäkin nuorena portillissa, kun olen käynyt pyörätty. Sama tuoksu kuin siellä ala-alla. Mä tunnistan tämän kanssa nuoruusvuosiltani. Niin. Salmao. Very good, very good. Sitä ei kiinnostanut vittuakaan. Mennään sitten tänne meidän osastolle. 6 euroa. Niin on. Kori, niin, mutta ne on niin pieniä tietysti. Mutta ei, 0,3 on tehdä siellä tosi pieniä. Ei olekaan. Otas vähän Vinhoa. Vinho, Continente Tinto, 1,09 litra. Otatko sä valkoista tai punaista? Mä otan punaista. Ota. Onko sulla tannin ja pääkivuja muuten? En mä tiedä. Tälläkö mennään? Kippis. No se on just pontsa, joo. No. Pontsa. Poncha, very good, very good. Poncha, very good. Poncha. Yes, yes. Yeah. Big poncha. Good for your makuhermosto and health also. Niin hiessä naama nyt tän vitun. Joo. Kos mä pyörry. Vittu ihan kos mä pyörry. Ola. I pay with card. Obrigado. Obrigado. Ai miten ihana housu. Tiedätkö, mun on ihan pakko mennä pihalle, kun mä oon niin hiessä. Joo, niin mä tuun siinä edessäni. Hyvä, tää vaippa naamasta menee, mulla on lähtee kohta henki. Mie en pysty, en mie kykene. Ajatta mihinkä? Rantsuun tai vaikka, niin katsotaan sitä maisemiahan, voi katsoa tässä.